Pinkku Pinsku. Se on niin kuin joku 02 ja se esittää oikeesti jotain, että se on 17 tai 18. Matkii kaikki ideat erimaalaisilta YouTubettilta ja yrittää olla samanlainen. Hän on kuitenkin vasta pieni pentu eikä ymmärrä paljon mitään. Hänellä on niin kuin iPhone 6 kai, luultavasti tai joku vastaava. Ja hän valittaa, miksi en saanut 6 plussaa tai 6 ässää. Siis mitä vittua, vitun tyytymätön pikku paska. Voisi hankkia oikeasti elämän. Pitäisi hänen YouTuber-hoilla nyt saada uusi puhelinkin ostettua, jos ei muuta. Kaikki ideat ovat siis maskittuja muilta ja muutenkin. Hän on ihan vitun ruma ja pieni. Se on oikeasti säälittävää, että hän yrittää esittää paljon vanhempaa, koska hän ei oikeasti yhtään sitä ole. Ja hänen tilaamääränsä ei kellään voi olla niin paljon 02, joku 13-vuotiaaksi. Hän on varmasti ostanut tilaajia tai silleen Instassakin saman verran seuraajia. Kaikki ovat jotain pikkutyttöjä, veikkaan ikää alle 10-vuotiaita, jotka ottavat hänestä mallia ja pitävät häntä esikuvanaan. Aina ihmetellään, mihin tämä nuoriso menee, mutta se on Pinkku Pinskun vika. Se on yksin Pinkku Pinskun vika. Hänen nimensäkin, Pinkku Pinsku. Hän on maskinut sen siltä toiselta pinskulta. Säälittävää. Hän voisi oikeasti lopettaa YouTubettamisen ja pelata sitä jalkapalloa, olisi vähän parempi. Se on oikeasti säälittävää, että hänet on lahjottu ja hemmoteltu silleen. Silleen menee nuori pilalle. Ennen vanhaan kuule tehtiin töitä navetassa ja siivottiin talleja. Ei, nykyisin ollaan vaan koneella. Vitun lellitty pikku paska. Vittun Suomi-tupesta sanon minä.